ottelu ja siinä vastakkain täysin punaisessa peliasussa pelaava Tšekkoslovakia, joka täällä ensimmäisessä ottelussaan kärsi yllätyshäviön Länsi-Saksalle maalein 1-2. Vastustaja pelaa valkeissa paidoissa, punaisissa housuissa. On USA, joka voitti ensimmäisessä ottelussaan 10-6 Norjan. Tänään täällä on pelattu jo yksi ottelu tässä ryhmässä ja siinä Länsi-Saksa otti toisen voittonsa lyömällä niin ikään Norjan maalein 7-3. Tämän ottelun päätuomarit tulevat Skandinaviasta ja tuossa vaikka kiekko meni maaliin, oli peli puhallettu jo poikki, joten tuota maalia ei hyväksytä. Ja siinä on ottelun päätuomari Ruotsin Jell Lind ja siinä USA:n joukkueen valmentaja Dave Peterson. Jell Lindillä on apuna tässä kamppailussa linjatuomarit Lasse Vanhanen Suomesta ja Anders Ekhagen Ruotsista. Ja 50 sekuntia on vielä ensimmäistä minuuttia jäljellä. Aloitus siellä Tšekkoslovakian puolustusalueella. Tämähän on Tšekkoslovakialle erittäin tärkeä ottelu juuri tuon yllätystappion vuoksi. Tässä kamppailussa sillä ei ole varaa hävitä. Häviö merkitsisi jo todennäköisesti pois jäämistä mitalitaisteluista. Jirsi Hirdina siinä ampui ensimmäisenä laukauksen kohti USA-maalivahtia Mike Richteriä. Tšekkoslovakian joukkueen maalissa pelaa Dominik Hasek. Yleisöä Saddledome-halli on täys, se on selvä. Ja siinä tulee sitten Corey Millen, mutta tuo oli kahden viivan syöttö, eli keskiviivan paitsio. Ja näin aloitus viedään sitten tuonne kiekon syöttöpaikkaan. USA:n joukkue tuntuu latautuneen tähän kamppailuun melkoisen vahvasti, sillä he ovat hyvin herkkiä tuolla jo pieneen nahisteluun. Brian Leach, 19-vuotias nuorukainen, on joukkueensa kapteeni. Hän on New York Rangersin varaama ensimmäisellä kierroksella 86. Brian Leachia pidetään erittäin lahjakkaana ja lupaavana kiekkoilijana. Rusitska voittaa aloituksen, mutta sieltä tulee puolustaja hyvin katkoon. Jeffrey Norton nostaa kiekkoa ylös ja sitten tulee Rusitska, mutta ei pysty kiertämään siinä Kai Koschelinia ja näin USA on keskialueella. Vauhtia tässä ottelun ensimmäisen puolentoista minuutin aikana on ollut melkoisesti, mutta peli on ollut varsin sekavaa. Kumpikaan ei ole vielä saanut tuollaista suunnitelmallista joukkuepeliä käyntiin. Jälleen siellä paitsio ja näin aloitus tuosta keskialueelta aivan läheltä keskiviivaa. Olympiakisoissa Sarajevossa 84 USA:n joukkue sijoittui 7. Aivan sama sijoitus sillä oli viime vuoden maailmanmestaruuskilpailuissa Viinissä. Tšekkoslovakia oli Sarajevon olympiakisoissa hopealla ja Viinissä sen oli tyytyminen Ruotsin ja Neuvostoliiton jälkeen pronssiin. Scott Young, häntä tulee ahdistamaan Tšekkoslovakian joukkueen kapteeni Pasek. Pasek saa kiekon. Hyvä syöttö siihen maalin edustalle. Ensimmäisen laukaus siinä oli mainiosti luukulla Igor Liiva, mutta maalivahti Richter torjuu näin Jenny. Ja sieltä menee vähän ohi takakulman. Kai Kasselin, hän heittää puolustajatoverilleen. Jenny. Näin Janilta otetaan kiekko pois. Yleisö kannustaa voimakkaasti USA:n joukkuetta. Jälleen kaukolaukaus, jonka kuitenkin Mike Richter mainiosti torjuu. Scott Pusko ja sieltä vasemman laidan kautta hän pyrkii avaukseen, mutta Jaroslav Benak saa kiekon. Hän saa siinä heti vastaansa sitten Stephen Leachin. USA:n joukkue karvaa erittäin voimakkaasti heti tuolta Tšekkoslovakian puolustusalueelta. Ja näin siinä sitten nappaakin kiekon Brian Leach, mutta sitten pääsee lalakiekkoon käsiksi. Jeffrey Norton,
Hänen NHL-oikeutensa ovat New York Islandersilla. Menettää kuitenkin siinä kiekon, saa sen uudelleen. Hyvä syöttö, mutta siellä kaatuu sitten tuossa maalintekopaikassa Tony Granato. USA pitää kuitenkin erinomaisesti kiekkoa hallussaan. Granato menettää sen sitten, mutta saa uudestaan heti takaisin. Siinä kuitenkin ruotsalaistuomari Jell Lind katsoo, että hän sulki kiekon niin pitkäksi aikaa käsineeseensä, että oli syytä katkoon. Hašek on Tesla Pardubicen miehiä. Hänet valittiin Viinissä maailmanmestaruuskilpailussa kisojen parhaaksi maalivahdiksi. Toisessa päässä Mike Richter, mutta katsotaanpa tämä maalintekopaikka. Siinä pääsi jo Igor Liiba yrittämään Richterin yllättämistä, ei kuitenkaan tällä kertaa vielä onnistunut. Ja niin on peli jälleen käynnissä. USA on painostanut tässä nyt hetken aikaa. Tony Granato vie kiekon ylös, sen saa sitten kuitenkin Suhanek. Hän on uusia miehiä Tsekkoslovakian joukkueessa. Ja sitten tulee maalintekopaikka. Ja Corey Millen, joka on pelannut ensimmäisessäkin ottelussa vallan erinomaisesti, ei erehdy. 16.33, ensimmäistä erää jäljellä, ja USA johtaa 1-0. Kaksi 27 maalintekoaika tuossa tsekkipuolustajalta. Huono poikittaissyöttö, ja näin Corey Millen pääsee sen katkaisemaan. Harhauttaa siinä Dominik Hasekin, ja näin USA on mennyt ottelussa johtoon. Corey Millen oli maailmanmestaruuskilpailuissa mukana USA:n joukkueessa 85, ja nyt on jälleen sieltä tulossa läpi John Donatelli. Hän ampuu kuitenkin ahdistettuna ohi. USA:n voimakas karvauspeli on ainakin tämän ensimmäisen erän alussa tuottanut tulosta. Tsekkoslovakia ei ole päässyt kuin muutaman kerran keskiviivan yli. Nyt kuitenkin erinomainen syöttö. Petr Rosol. Rosol poikittaa Rusitskalle. Rusitska ei saa. Sitten sieltä pääsee puolustaja ampumaan, mutta hänen laukauksensa menee hivenen ohi. Ja näin USA:n joukkue rauhoittaa. Tuosta tulee pitkä. Näin aloitus viedään Tsekkoslovakian päätyyn. 4:13 pelattu. Maalintekijä Corey Millen istui siinä, ja USA johtaa ottelua 1-0. Pasek voittaa aloituksen, ja sieltä puolustajista Bosik vetää heti kovan kudin, mutta kuitenkin aika selkeästi ohi. Dusan Pasek, Slovan Bratislavan miehiä, amerikkalaispuolustajista Leeds ottaa hänet kuitenkin tarkasti. Sitten siitä tulee Benakille paikka, Liiba. Ja näin kiertää sieltä Bosik. USA pääsee 3-3 vastaan, pysty syöttö, ja sinne kiirehtää Kevin Miller. Miller pitää kiekkoa, yrittääkö siitä vanhanaikaista? Ei, vaan antaa todella mainion syötön maalin edustalle, jossa Craig Janney on paikalla. Ja näin kun 4:34 on ensimmäistä erää pelattu, johtaa USA 2-0. Ja maalintekijä oli siis Craig Janney. Erinomainen syöttö tuohon maaliaukolle, ja näin siinä Hasekilla ei ollut mitään mahdollisuuksia. Craig Janney on Boston Bruinsin varaama ensimmäisellä kierroksella 86. Janney oli mukana myöskin Viinissä maailmanmestaruuskilpailuissa. Siellä hänen saldonsa oli yksi maali, ei yhtään maaliin johtanutta syöttöä. Greg Brown. Ja sieltä nousee sitten puolustaja Erik Weinrich. Brown. USA painaa kyllä erittäin voimakkaasti. Tsekkoslovakian joukkue on ollut tässä todella pinteessä. Näin siitä sitten pääsee puolustajista Suhanek.
hetkeksi rauhoittamaan, mutta vain hetkeksi, sillä puristusta tulee sitten siinä hyvä katko, mutta ei kuitenkaan tsekki saanut kiekkoa haltuunsa, vaan Norton nostaa sen omalle alueelle. Orzava. Ja jälleen kiekon menetys. Ja sieltä tulevat USA-pojat. Corey Millen maalin tekijä jo. Ei kuitenkaan tällä kertaa onnistunut tuossa syötössään. Näin Antonin Staviana. Ja sieltä nousee Molek. Vähän ohi. Norton. Ja hyvin muistimella ohjattu. Näin kaksi yhtä vastaan. Mainio syöttö. Ja sieltä ei erehdy sitten Alan Barbeau, kun hän saa tuon erinomaisen syötön Corey Millenilta. Näin USA on mennyt jo 3-0 johtoon, kun peliä on pelattu 6 minuuttia 8 sekuntia. Ja tässä iloinen maalintekijä Barbeau, jonka NHL-oikeudet ovat Philadelphia Flyersilta. Katsokaa, miten erinomaisen syötön Corey Millen antaa. Ja näin sinne takakulmaan. Kolmas maali. Tässä annetaan vielä Tony Granatollekin syöttöpiste. Ja näin Tsekkoslovakia on joutunut todelliseen shokkikäsittelyyn. Siellä maalintekijä Alan Barbeau. Hän oli 84-85 USA:n juniorimaajoukkueessa. Tällä hetkellä hän pelaa Harvardin yliopiston joukkueessa. Ja siellä sitten Tsekkoslovakian joukkue tekee ratkaisun. Hasek otetaan maalista pois. Tilalle luistelee Sparta Prahan maalivahti Jaromír Sindel. Hän oli mukana olympiakisoissa 84. Katsokaapa, miten kaunis maali. Ei tuosta nyt paljon voida Hasekia syyttää, sillä kyllä tuo Millenin syöttö oli niin mainio avaus Barbeaulle, että maalihan siitä piti toki tehdäkin. Rosol, poikittais syöttö, sen saa puolustajista Black haltuunsa. Jättää sinne taakse takamiehelle, mutta Richter torjuu. Kiekko pysyy kuitenkin Tsekkoslovakian joukkueen hallinnassa. Rakennetaanko sinne nyt sitten ruuhkaa? Kyllä, Jelind katkaisee pelin. 6 minuuttia 34 sekuntia pelattu. Alan Barbeau teki kolmannen maalin. USA johtaa 3-0. Minuuttia 36 sekuntia on ensimmäistä erää nyt pelattu ja numerot ovat edelleen 3-0 USA:n hyväksi. Eikä Tsekkoslovakialla ole tässä oikeastaan ollut moniakaan mahdollisuuksia tilanteen kaunistamiseksi. USA on pitänyt vastustajansa sellaisissa pihdeissä, että harvoin Tsekkoslovakia on olympiakisoissa näin ahtaalla USA:ta vastaan ollut. Hirdina. Hirdina kiertää siinä sitten USA:n puolustajan. Vähän sai Leeds kuitenkin mailaansa väliin niin, että loppujen lopuksi hänen pelikaverinsa Kai Kostelin saa kiekon. Barbeau menettää kuitenkin ja näin Jiří Hirdina antaa siinä sitten puolustajalle. Doledal. Hirdina joutuu turvautumaan tuollaiseen pitkä päätyyn ja perään. Sitten sinne ehättää myöskin David Volek. USA:n puolustajat ovat kuitenkin pystyneet suuntaamaan Tsekkoslovakian hyökkäykset tuonne pelialueen nurkkauksiin. Ja sieltähän ei maaleja tehdä. Doledal. Ankarasti häntä siinä karvaa Kevin Stevens. Bosik ja hänen syöttönsä suuntautuu Scott Youngille. Stevens. Johansson. Sieltä tulee Stevens, sitten Johansson. Hän menettää ja näin nousee Rusitska. Mutta ei saa Rosolla Rusitskan syöttöä. Se oli kova, se oli ehkäpä hivenen ilmassakin. Ja näin USA pystyy purkamaan jälleen tuon tilanteen. Flak. Poikittain Rosolille. Roso lampuu. Vetää kuitenkin päin puolustaja. Sitten on Rusitska ja hyvä syöttö Rosolille. Näin Rosol kaventaa, kun erää on jäljellä 2.41. Numerot ovat 1-3.
ja maalin tekijä siis Rosol, ja syötön antoi tuohon Rusitska. 17-19 on erää pelattu. Rosolhan on Litvinovin pelaajia maailmanmestaruuskilpailuissa. Hän oli Tsekkoslovakian joukkueessa 85 voittamassa maailmanmestaruutta. Oli sitten 86-87kin kyllä MM-kisoissa pelaamassa, eli kuuluu Tsekkoslovakian joukkueen vakiokalustoon. Ja tuo maali oli tuiki tarpeellinen tsekkoslovakialaiselle. Seiba, aivan ei Pasek kuitenkaan kiekkoa saa. Ja sieltä sitten yrittää Horsava kaukolaukauksella yllättää vastustajansa. Pasek tällä hetkellä nyt sitten Tsekkoslovakia saa puristusta tuonne USA:n puolustusalueelle. Horsava, hyvä syöttö sinne. Horsava tulee sitten uudelleen, mutta nyt oli niin paha kiekko, että hän ei saanut sitä heti haltuunsa. Pasek hiukan lipsuu ja näin Craig Janney vetäisee kiekon vastustajan päätyy. Ensimmäistä erää pelaamatta 1.51 ja pitkä. Näin aloitus USA:an päätyy. Rosol on pelannut jo yli 100 maaottelua. Siellä Rusitska maalin takana syöttää hyvin Rosolille. Ja Rosol on lähestymässä 25 kansainvälisen maalin tekopaikkaa. Jirsi Hirdina aloituksesta. Liit, Hirdina. Kotpuskov. Sitten puolustajista Kai Kasselin. Tuo olisi ollut kahden viivan syöttö. Nyt siitä tulee pitkä, kun Tsekkoslovakian joukkue kosketti ensimmäisenä kiekkoon. Ja siellä Bob Johnson, joka vastaa USA:n amatöörikiekkoilusta. Ja hän on tuttu mies tälle katsomolle, sillä hän on entinen Calgary Flamesin valmentaja. Nykyään hän siis on USA:n amatöörikiekkoilun pomo. Ja tässä on USA:n maajoukkueen pomo Dave Peterson, joka on itsekin aktiivi pelaaja. Hän on pelannut Harding High Schoolissa maalivahtia. Hyvin siinä puolustaja Leeds luistimellaan pysäyttää kiekon. Sindel, Sherban. Eivät kuitenkaan Tsekkoslovakian pelaajat pääsevät hyökkäykseen. Siinä kääntölaukaus menee kuitenkin vähän ohi, sitten Dolezal. Ja poikittaissyöttö, joka oli kyllä täysin harkitsematon. Tsekkoslovakialaisten onneksi kuitenkaan USA ei pystynyt tuota hyödyntämään. Taviana. Ja 50 sekuntia ensimmäistä erää pelaamatta. USA johtaa ottelua 3-1. Dolezal. Kaukolaukaus. Kotjan. Granato. Ja juuri kentälle tullut lahtaa sitten kiekon. Rusitska, mutta tuosta oli kahden viivan syöttö, eli keskiviivan paitsio. Rusitska ei sitä oikein hyväksy. Hänhän on joukkueensa kokeneimpia pelaajia, on Litvinovista. Oli mukana jo olympiakisoissa 84. Ja siellä Starsi oikealla ja Pospisil vasemmalla Tsekkoslovakian joukkueen valmentajan. 24 sekuntia erää jäljellä. Rusitska voittaa aloituksen. Rosol. Benak. Ja Benakilta jälleen sokkosyöttö vastustajalle. Näitä vastustajalle menneitä syöttöjä on Tsekkoslovakian joukkueelle tästä ensimmäisestä erästä kertynyt kyllä paljon. Ja ne johtuvat yksinkertaisesti siitä, että USA:n joukkue on karvannut niin voimakkaasti. Nyt kuitenkin Rosol siellä maalin takana, kun summeri soi. Ja ensimmäiselle erätauolle lähdetään USA:n johtaessa 3-1. Ladies and gentlemen, out of respect for the athletes and your fellow patrons, please refrain from smoking in the seating bowl. The time, 4 minutes, 40 seconds.
Ottelua on pelattu nyt 24 minuuttia 49 sekuntia. Ja numerot ovat edelleen osoittamassa USA:n johtoa 3-1. Tšekkoslovakian joukkueesta istuu Antonin Staviana kärsimässä 2 minuutin rangaistusta. Tämä on jo 3. rangaistus tässä toisen erän alussa. 2 niistä on tullut Tšekkoslovakian joukkueelle, 1 USA:n joukkueelle. Ja siitä pääsee sitten hyvin syöttämään tuohon maaliaukolle Dave Snackerud. Danny ei kuitenkaan onnistu maalinteossa, mutta Snackerud on siinä paikalla. Ja näin Tšekkoslovakia on tappiolla 1-4. Ainoastaan 26 sekuntia ehti kulua tuota Stavianan rangaistusta. Katsokaapa, siinä Snackerud tulee, syöttää hyvin Danille. Danny ei onnistu, mutta Snackerud kierrettyään sieltä maalin on onnekkaasti paikalla ja tekee numeroiksi 4-1 USA:n johtoon. Team USA 5-0-5 oli siis pelattu tätä toista erää. Ja näin Tšekkoslovakian tilanne jälleen tässä synkistyy. Se on lähtenyt tähän toiseen erään kyllä aivan erilaisin ottein kuin mitä se esitti ensimmäisessä. Mutta näin vaan USA maalasi jälleen tässäkin sitten ensimmäisenä Rusička. Rosol, hänellä kuitenkin vastassaan 2 tukevaa USA:n joukkueen puolustajaa. Ja viimeisenä lukkona maalivahti Mike Richter. Siinä maalintekijä Snackerud. Snackerudille tämä maali oli tässä turnauksessa jo toinen. Sieltä hän kiertää maalin takaa. Siinä oli onnea kyllä USA:n joukkueella, mutta onneahan aina tarvitaan. Ja Buffalo Sabresin miehiä joskus saattaa sitten Snackerud olla, sillä Buffalo Sabres varasi hänet 87. Eli viime vuonna. Rusička voittaa aloituksen. Mutta siitä vetää suoraan Bosik päin USA:n pelaajaa. Näin ollaan hetkessä sitten Tšekkoslovakian päädyssä. Benak. Hyvin taistelee USA jälleen. Kai Kastelin heittää sinne päätyyn. Hyvin tulee nyt kuitenkin katkoon sitten Black. Vähän vaarallisesti Black siinä harhauttaa oman maalin edustalla. Pääsee kuin pääseekin kuitenkin läpi koko kentän, kunnes Kai Kastelin ottaa hänet tiukasti omaan syliinsä. Ja näin tulevat sitten jälleen USA:n pelaajat. Kuitenkin se pysähtyvät tuon siniviivalle. Sitten jälleen Granato menettää kiekon ja Rosol täydessä vauhdissa syöttää takaisin Rusičkalle. Rusička kiertää, ei pääse kuitenkaan syöttämään, sitten syöttää, mutta siellä ei ole enää ketään Tšekkoslovakian joukkueen pelaajista ja näin tulevat jälleen valkopaidat. Ja siinä on, mutta tällä kertaa Jaromir Sindel katkaisee hyvin tuon syötön. Oliko tuo sitten syöttö vai laukaukseksi tarkoitettu? Ja Lasse Vanhanenkin joutuu siellä töihin maalin edustalla. Suomalaistuomareista oli tänään Antti Koskinen myöskin päätuomarina tuossa Länsi-Saksan ja Norjan välisessä ottelussa. Ja tässä voidaan nyt kertoa myöskin se, että Antti Koskiselle on jo määrätty uusiakin tehtäviä. Keskiviikkona hänellä onkin kiihkeä kamppailu tuomittavanaan, sillä silloin jäällä ovat Neuvostoliitto ja USA. Tony Granato, hänen NHL-oikeutensa ovat New York Rangersillä. 6. kierroksella 82 ne Rangers jo varasi itselleen. Jenny voittaa aloituksen. Brown. Blk. Hyvin siinä jälleen USA:n puolustus piti tuon oman maalinsa edustan. Sindel. Sindel yrittää nyt olla apuna hyökkäyksien käynnistämisessä, ei kuitenkaan onnistu. Brown ja sitten puolustajista Weinrich. Ja hyvä syöttö, mutta siinä nyt tällä kertaa Tšekkoslovakian puolustus pääsee kuitenkin torjumaan Blk. Mutta ei hän siitä pääse läpi ja puolustaja ottaa hänet tiukasti, Scott Young, ja toinen pelitoveri vie sitten kiekon. Orsava.
siitä saa sitten Steve Leeds ja kaukolaukaus vähän ohi. Hyvin pitää kiekon kuitenkin Norton omalla hyökkäysalueella. Liipa tuo sen ylös, sitten jälleen Leeds. Orsava yrittää peittää. Painaa Leedsin sinne kulmaan, apujakin tulee, mutta siellä on myöskin sitten USA-joukkueen miehiä. Ja näin kiekko pysyy USA:n joukkueella taistelemassa Scott Fusco. Liipa, Seiba. Seiba pääsee kuin pääseekin kiekon kanssa sinne USA:n puolustusalueelle, mutta siellä tulevat tilanteet sitten niin ahtaaksi, että nyt nousevat valkopaidat. Benak. Hyvä syöttö, mutta siinä oli Seipa sen verran pidettynä, että hän ei päässyt ampumaan. Joka tapauksessa Tsekkoslovakia pystyy nyt paineet kasaamaan tuonne USA:n päätyyn. Ja siinä sitten tulee kuitenkin paitsio, näin peli katko. Kosicessa pelaa Mojmír Pošík. Maailmanmestaruuskilpailuissa hän on ollut 86-87, pelannut Tsekkoslovakian maajoukkueessa 70 maaottelua. Kolmella maalilla johtaa USA, kun lähestytään toisen erän puolta väliä ja näin myöskin koko ottelun puolta väliä. Grdinac. Häneltäkin tuollainen sokkosyöttö, jonka kuitenkin siinä omat puolustajatoverit sitten paikkaavat tuon tilanteen. Jälleen sieltä Leeds. Eikä saa Tsekkoslovakia jälleen kiekkoa pois tuolta omalta puolustusalueeltaan, kuin herhiläiset käyvät USA:n pelaajat siellä päälle. USA:n joukkueen tavaramerkki tässä pelissä on ehdottomasti ollut tuo erittäin voimakas oman hyökkäysalueen karvauspeli, joka on tuottanut tulosta. Se on tuottanut 4 maalia. Se on lähes ulkoon kokonaan rikkonut tsekkoslovakialaisten hyökkäyksien käynnistely. Ja sieltä tullaan jälleen nyt kuitenkin Horsavalta. Hyvä katko, Rusitska olisi vapana. Rusitska saakin kiekon. Ajautuu kuitenkin pieneen kulmaan. Jopa viivytteli siinä niin kauan, että Erik Weinrich ehti tuohon tilanteeseen mailoineenkin väliin. Ja nyt tulevat sitten USA-pojat 3-3 vastaan. Kevin Miller. Rosol. Horsava. Jälleen Rusitska. Rusitska, joka äsken aikaa. Eli sitten sieltä Horsavalta hyvä syöttö jälleen Rusitskalle. Rusitskalta jollainen kevyt laukaus, josta ei ollut Mike Richterillä vaikeuksia torjuntaa. Rusitskaa haetaan nyt, mutta näistä kokeneistakaan pelaajista ei ole apua, kun sieltä tulee sitten Jani. Ja sitten siitä pääsee yrittämään vielä puolustaja Brown, kunnes Tsekkoslovakian joukkue pystyy purkamaan tilanteen. Hyvä pystysyöttö vapauttaa Rusitska yskin läpi, mutta jälleen kiekko menee ohi maalin. Joka tapauksessa siinä Rusitskaa häirittiin sääntöjen vastaisesti. Huitomisesta tulee amerikkalaispelaajalle rangaistus. On peliä pelattu, kun Brown saa tuona 2 minuutin rangaistuksen. US penalty to number 3, Greg Brown. Näin on nyt Tsekkoslovakialla mahdollisuus sitten yhden kenttäpelaajan ylivoimalla yrittää kavennusta. Greg Brown. Juniorien maailmanmestaruuskilpailuissa hän teki Tsekkoslovakiassa maalleen 2 pinnaa. Siinä on Pasek nyt Tsekkoslovakian joukkuessa aloittamassa. Hän voittaa aloituksen. Taviana Pasek. Hän oli siis joukkuessa kapteeni. Näin Tsekkoslovakia saa heti tuon ylivoiman kuvionsa kuntoon. Amerikkalaisten puolustusneliö liikkuu kuitenkin hyvin reippaasti. Pasek yrittää kaukolaukausta, joka olikin aika ovella, mutta hyvin Mike Richter piti etukulman siellä tukossa. Taviana ampuu kaukaa, siellä oli tiukan matkia edessä ja Seipa sitten yrittävästä reboundia, mutta ei onnistu.
Joka tapauksessa Tsekkoslovakia on pelannut tämän ylivoimatilanteen alun mainiosti. Näin tulee sitten USA tuollaiseen yksittäiseen läpisyöksyyn. Benak hakee kiekon alhaalta. Paljon keskialueen poikittaissyöttöjä. Tänään nähty seiva tulee siitä yksin läpi, ampuu. Richter kuitenkin torjuu. Ja rangaistusta jäljellä enää 1-0-5. Dolezal, Irdina jättää Dolezalille. Dolezalilla olisi ollut siinä jo vetopaikkakin, mutta hän hakee maltillisen hyökkäyksen ja sehän on tietysti aivan oikein. Horsava, joka nyt pelaa oikealla, Irdina, ja sieltä sitten yrittää syöttöä. Hyvin siinä haki tuota paikkaa Kolek, mutta ei onnistunut. Ja 40 sekuntia enää rangaistusta Greg Brownilla. Yleisö elää voimakkaasti nyt USA:n joukkueen mukana tässä. USA vaihtaa koko ajan lennosta. Tsekkoslovakia on pelannut lähes koko ajan samalla ylivoimamiehistöllä. Siinä kaksi jenkkiä törmää toisiinsa. Ja näin sieltä tulee valekampuu kaukaa, mutta Mike Richter on pelannut erinomaisesti. 10 sekuntia rangaistusta jäljellä. Horsavalla kiekko ja oli syyllistyä siinä pahaa virheeseen. Ampui päin amerikkalaispelaajaa. Sitten hän sulkee kiekon jopa hanskaansa. Amerikkalaiset rusikoivat kiekon tuonne Tsekkoslovakiaan päätyy. Näin rangaistus on päättynyt. Yleisö hullaantuneesti antaa suosiotaan lähes kotijoukkueelle, näin voi sanoa. USA johtaa maalein 4-1. Tsekkoslovakian ylivoimapeli oli tulokseton. Ja paine joukkueen yllä sen kun vaan kasvaa. Sherman, häneltäkin tuollainen lyönti vain tuonne päätyyn. Mitään sellaista täsmällistä hyökkäyksen rakentelua ei ole. Rosol jälleen rusiskalle. Rusiska taiteille ei pääse ampumaan. On sen verran tiukasti pidettynä. Taviana, ja sitten siellä on USA:n oma puolustaja Erik Weinrich, epäonnekas. Näin kiekko yllättää Mike Richterin. Numerot ovat 2-4. Taviana merkitään tuohon maaliin maalin tekijäksi, mutta tosiasiallisestihan se meni Erik Weinrichin mailasta. Tsekkoslovakia goal scored by number 16, Antonin Taviana. 35-17. Rusiska saa tuosta syöttöpisteen, samoin Rosol. Ja numerot ovat siis 2-4. Tsekkoslovakia maalit ensin sanottuna, sitten siellä on jälleen USA:n joukkueella mahdollisuutensa, mutta Tindel torjuu. Puskol ja Lane McDonald siinä taistelevat tiukasti, pystyvät ottamaankin kiekon haltuunsa, mutta sitten rauhoittaa siinä pääseekö läpi? Siinä erotuomari Jöllin näyttää, että tuossa ei ollut mitään sääntöjen vastaista. Yleisö on hiukan toista mieltä. Nyt on siinä jälleen Tsekkoslovakialla mahdollisuus kavennukseen. Kyllä tsekeillä on nyt hyvä ote tähän peliin. Siellä joutuu sitten kuitenkin Igor Liiva sellaiseen puristukseen, että ei saa kunnolla kiekkoa tuolta reunuksesta. Ja Lind katkaisee ottelun. 34 minuuttia, 5 sekuntia on kamppailua pelattu. Ja numerot ovat 4-2 USA:n hyväksi. Tesla Pardubice on Jiří Šejban seura. 85 hän oli voittamassa maalleen maailmanmestaruutta, sen jälkeen kuulunut maajoukkueen vakiokalustoon, pelannut yli 70 maaottelua. Ja näin tulee sieltä sitten Corey Millen. Hänet kuitenkin taklataan irti kiekosta niin, että tuossa syntyy paitsio. Corey Millen hän teki USA:n joukkueen ensimmäisen maalin. Kokenut mies hänkin, olympiakisoista jo mukana 84. Irdina voittaa aloituksen. Šuhanek. Dolezalilta mainio tavoittelu Volekille, mutta Volekin mailalla vasta kiekko ei pysynyt. Jan. Kotjan.
Jeffrey Norton. Kahden viivan työstä. Come on guys. Good tough hockey. Good Tony Granato, veli numero 21. Maailmanmestaruuskisoissa 87 Viinistä, kaksi maalia, kolme maaliin johtanutta syöttöä. Maajoukkueessa hän on ollut jo 85 alkaen. Hänen oikeutensa ovat New York Rangersilla. NHL-oikeudet. Tsekkoslovakian joukkue taistelee nyt vimmatusti, kaksi maalia. He ovat tappiolla, siitä tulee sitten Dave Snackerud, mutta hänen harhautuksensa juuri tuossa siniviivalla vie kiekon sen verran sivuun, että kanssapelaaja ehättää siniviivan yli ennen kiekkoa, näin tuloksena paitsio. ...34 minuuttia ja 55 sekuntia on pelattu. USA johtaa edelleen kahdella maalilla. Tsekkoslovakia on hakenut vimmatusti kavennusta. Rosol, Ružička. Ružička tulee mainiosti siitä yksin läpi. Harauttaa vielä maalivahdinkin. Se oli kyllä todella upea yksilösuoritus. Hän sai erinomaisen syötön Rosolilta ja sen jälkeen taitavasti harhautti siinä USA:n puolustuksen, harhautti sitten vielä maalivahti Mike Richterikin. Katsokaapa, tätä sopii ihailla. Rosol jätti siinä erinomaisesti hänelle takakautta syötön ja hyvä lyönti, laukaus, harhautus vetää Mike Richterin jäihin. Ja näin numerot ovat Tsekkoslovakian maalit ensin lausuttuna 3-4. 35-11. Minuutti 20 sekuntia on kolmatta erää pelattu. USA johtaa edelleen maalilla. Tämä erään alku on ollut varsin sekavaa kiekkoilua sieltä. Pasek ampuu, mutta laukaus suuntautuu ohi maalista. Viana pysäyttää hyvin tuossa siniviivalla. Brian Leach. Sitten nousee Scott Puskow. Puskow ei kuitenkaan saa kiekkoa ja näin tulee sitten Pasek. Siellä kaksi amerikkalaispuolustajaa vastassa ja Pasek suunnataan tuonne nurkkaukseen. Sieltä hän ei saa kunnon syöttöä tuohon maaliaukolle. Näin Tsekkoslovakian on jälleen haettava vauhti alhaalta. Benak. Ja tuosta tulee nyt pitkä, kun Jeffrey Norton koskettaa kiekkoon ensimmäisen. Varsin sekava on ottelun kolmannen erän alku ollut. Kaksi minuuttia sitä on nyt tasan pelattu. Kumpikaan joukkue ei ole pystynyt kunnon hyökkäyksiin, puhumattakaan maalien teosta. Aloitus siitä Jaromir Sindelin nenän edestä. Huetaan joukkueesta aloittamassa Corey Millen. Hänellä vastataan Hirdina. Näin ne kiekon saavat tsekkoslovakialaiset Kozik. Kozik nousee vahvasti ylös. Hirdina sinne perään, mutta kiekon ottaa kuitenkin Greg Brown. Ja siinä Dolezal ankarasti sutii ja saakin kiekon haltuunsa, ampuukin, mutta Mike Richter torjuu. Weinrich, sitten Benak. Hyvä pystysyöttö Hirdinalle. Hirdina tulee yli siniviivan. Kulmassa on jälleen, eikä pysty sieltä syöttämään. Eikä pysty pitämään myöskään kiekkoa, vaan sen ottaa Alan Barbeau. Benak ei pysty pysäytykseen siniviivalla ja sitten sieltä polkee hyvin kovasti Tony Granato. Ei kuitenkaan saa kunnollisesti kiekkoa haltuunsa. Donatelli. Ja näin kiertelee sitten Kozik, Moimir Kozik. Menettää kuitenkin tuossa oman hyökkäysalueensa siniviivalla. Edelleen kumpikin joukkue pelaa hyvin tarkkaa peliä. Ja näin pyrkii rikkomaan vastustajan hyökkäyskuviot heti alusta. Nyt kuitenkin Vlach nousee. Hyvä harhautus vie kiekon mukanaan. Paitsi jos ei ollut Ružičkalle syöttä pienestä kulmasta, Richter torjuu. Lakkaa kuitenkin kiekon uudestaan haltuunsa. Nyt Tsekkoslovakia hakee siinä tasoitusta. Rosol ei kuitenkaan sitten tuota kiekkoa saanut, kun amerikkalaispuolustaja pystyi siinä panemaan mailansa väliin. Joka tapauksessa jälleen tuo Ružičkan kentällinen jäällä. Se on ollut ehdottomasti toisesta erästä alkaen Tsekkoslovakian joukkueen vahvin osa.
onko se myöskin se osa, joka tässä tasoituksen tekee Rusitskalle. Jälleen kiekko, hänellä on paikka. Richter ei tiedä, missä kiekko on, mutta onnekseen se oli hänen suojuksissaan. Näin amerikkalaiset nousevat vastaiskuun. Jani, hänen syöttönsä ei kuitenkaan tavoita kanttapelaajaa. Ja Igor Liiva polkee sitten vauhtia. Rusitska tulee hänen takanaan, hän jättääkin Rusitskalle. Rusitska hyvin puolustajalle. Ja siitä sitten Servan työttää vielä Tavianalle, joka ampuu terävästi. Ja Mike Richter on sen verran siellä peitettynä, että kiekko menee kuin meneekin maaliin. Näin Tsekkoslovakia on tasoittanut 4-4. Ja tätä ottelua on nyt pelattu 44-0-3. Taviana on tuon maalin tekijä. Tuossa hyvää syöttö Tavianalle ja Richter ei pääse kunnolla torjumaan. Kiekko tulee sen verran maskista ja näin tasa lukemat. Siinä maalintekijä Taviana, hänhän on Kottovaltin miehiä. 85 oli mukana jo Tsekkoslovakiana maailmanmestaruuskisoissa pelanneessa maailmanmestarijoukkueessa. Siitä lähtien hän on ollutkin ryhmän vakiojäsen. Servanin lisäksi tuosta Tavianan tasoitusmaalista saa vielä syöttöpisteen Dolessa. Ja näin vyöryvät jälleen Tsekkoslovakian hyökkäykset. Irdina, siellä olisi maaliaukolla Volek, mutta hänelle kiekkoa ei saada. Tiukasti Tsekkoslovakia nyt pyörittää USA-joukkuetta siinä. Puolustaja yrittää selvittää tilannetta. Saakin annettua tuonne ylös keskialueelle, mutta kiekko on kuitenkin Tsekkoslovakian joukkueen hallussa koko ajan. Corey Millen, joka on USA-joukkueen paras pistepörssimies, kiertää sieltä puolustajan, yrittää rystylaukausta. Corey Millen on tehnyt tässä MM-turnauksessa tähän mennessä 3 maalia, antanut 5 maaliin johtanutta syöttöä. Hän on siis joukkueensa pistenikkari, mutta nyt ollaan tasalukemissa. Millen taistelee, nyt sieltä tulee myöskin Tsekkoslovakian joukkueelle rangaistus. Jöl Lind näyttää, että koukkaamisesta tulee tuo 2-minuuttinen ja se tulee tsekeille puolustajista. Tuon rangaistuksen saa Suhanek ja näin USA pääsee pelaamaan nyt 2 minuuttia yhden kenttäpelaajan ylivoimalla. 45-21 näyttää pelikello, kun tuo rangaistus tulee. Ja tässä tuo komea maali. Taviana vetää sen sieltä siniviivalta. Serban antoi hänelle erinomaisen syötön. Ja katsotaanpa nyt sitten USA:n joukkueen ylivoimamiehistä. Sieltä kiekon hakee Craig Janney. Puolustuksessa ovat Scott Young. Ja näin kiekkoa tuo ylös sitten Lead, toinen puolustajista. Kevin Miller on siellä jäällä. Hyvä syöttö sinne Leedsille. Leeds yrittää tavoittaa maaliaukolta. Nakkeruudia ja ankara mylläkkä, mutta kiekko ei mene. Ja Romir Sindelin maaliin. Dave Peterson saa purukumia jauhaa siellä vielä tasatilanteessa. Dave Peterson tietää, että aina kun arvokisoissa USA on pystynyt Tsekkoslovakian voittamaan, niin silloin USA on myöskin noissa kisoissa selviytynyt mitaleille. Saa nähdä nyt sitten, miten olympiakisoissa täällä. Lake Placidissa USA oli maalein 7-3 parempi. Silloinhan USA voittikin olympiakultaa. Siinä te näitte, miten kiekko oli tuossa aivan maaliviivalla. Sarajevossa Tsekkoslovakia oli parempi maalein 4-1. USAhan on pystynyt kahdesti voittamaan olympiakultaa vuosina 60 ja 80. Nyt haketaan sieltä sitten johtomaalia. Ylivoimapeli pyörii mainiosti, mutta laukaukset menevät ohi maalin. Hyvin siinä kuitenkin pitää Scott Young kiekon omalla hyökkäysalueellaan. Vieläkin se on siellä.
ja näin Kuskou, häntä ahdistaa Benak Kuskoulla, kuitenkin kiekko saa syötettyä sen Corey Millenille, joka vyöryttää laidan kautta Scott Youngille, Young takaisin ja näin kiekkoon Granatolla, Granatolta hyvä syöttö sinne maaliaukolle ja Scott Kuskou kiittää, hän vie USA:n 5-4 johtoon. Minuutti 6 sekuntia ehti kulua tuota Suhanekin rangaistusta, kun Scott Kuskou tekee 5-4 maali. Ja hyvän syötön siihen antaa tuotta Tony Granato. Ja näin USA on jälleen maalin karussa. 46-27 peliä pelattu. Siinä New Jersey Devilsin varaama Scott Kuskou, joka olympiakisoissa 84 Sarajevossa antoi 3 maaliin johtanutta syöttöä. Nyt hän pystyi maalin tekoon. Hänhän pelasi kauden 86-87 Sveitsissä Oltenissa. Näin Tšekkoslovakian on jälleen nyt haettava sitten tasoitusta, sillä tämä tilanne tietäisi kyllä auttamatta tšekeille mitallipeleistä putoamista. Orzava, Rusitska. Rusitskan kenttä on ollut vahva. Rusitska vain vie voimakkaasti maalin taakse. Siellä ei ollut kuitenkaan omia pelaajia maalin edustalla. Näin jälleen haettava vauhti uudelleen. Suhanek, jonka rangaistus siis tuli kohtalokkaaksi. Siltä ainakin näyttää tässä tilanteessa, kun otteluaika on jäljellä vajaat 13 minuuttia. Ja tuosta tulee pitkä. Ja tässä tuo mainio syöttö Tony Granatolta Kuskolle ja siitä syntyi tuo USA:n 5. maali. Tuossa Coral Hallissa on pelattu tämän ryhmän pelejä myöskin. Siellä Neuvostoliitto on voittanut Itävallan maalein 8-1. Ja tässä on tämän ottelun tilasto. Laukaukset kohti maalia ovat tällä hetkellä USA 20, Tšekkoslovakia 23 ja Tšekkoslovakia painaa nyt vimmatusti. Ja sieltäkö tulee nyt paikka? Kyllä tulee, mutta Seivan laukaus, Mike Richter torjui sen. Serban, Taviana. Taviana on yhden maalin tässä ottelussa jo tehnyt. Nyt odotettaisiin häneltä toista Igor Liiva. Sitten Taviana nousee, mutta siinä tulee USA:sta vastaan Greg Jani. Pasek. Ja näin pääsee siinä USA:n puolustajista Kai Kastelin katkoon, mutta tuosta syntyy paittio. Kai Kastelin, hän on Winnipeg Jetsin varaama 8. kierroksella. Ja siellä Art Berglund, joka on USA:n joukkueen johtaja. Ja kylmän rauhallisesti hän tutkii siellä kisalehteä, vaikka tilanne tuolla jäällä on tosi jännittävä. Yleisö elää vahvasti tästä kamppailusta mukana. Sindel pysäyttää kiekon siellä oman maalin takana, sitten Dolezal. Hirdina. Hirdinahan on tehnyt sopimuksen Calgary Flamesin kanssa. Tšekkoslovakiahan muutti suhtautumistaan ammattilaispeleihin siten, että kun heidän maaottelupelaajansa täyttävät 30 vuotta, he voivat sitten tehdä ammattilaissopimuksen. Jirsi Hirdina, jonka pelinumero on 24, on tehnyt tuon sopimuksen Calgary Flamesin kanssa. Niinpä Hirdina pelaa nyt tulevassa kotihallissaan ja antaa täällä sitten ensimmäisiä kertoja nyt näyttöjä myöskin omalle kotiyleisölle, tulevalle kotiyleisölle. Tuo sopimus astuu voimaan heti olympiakisojen jälkeen, eli maaliskuun ensimmäisestä päivästä alkaen. Ja sieltä tulee jälleen Corey Millen. Ei saa kuitenkaan kiekkoa sinne Sindelin selän taakse vahvasta yrityksestään huolimatta. Corey Millen hän oli Scott Kuskon kanssa jo mukana Sarajevon olympiakisoissa 84. Sitten Vole. Hyvä katko kuitenkin on Borbolta. Suhanek.
Sitten Rusiska. Rusiskalta jälleen mainio harautus. Hyvä syöttökin sitten vielä taakse. Lachille. Lach ei päässyt ampumaan. Yrittää tavoitella Rusiskaa. Siinä USA:n puolustajista Brian Lee pääsi kuitenkin katkoon. Näin jenkit nousevat kahdella kahta vastaan. Kiekkoa tuo ylös Kevin Stevens. Syöttää hyvin sinne maaliaukolle, mutta Brian Leedsin laukaus osuu sivuverkkoon. Kiekko kuitenkin edelleen siinä USA-pelaajilla. Steven syöttää sieltä puolustajista, laukaisee Leedsjälleen uudelleen ja Jaromir Sindel katsoo parhaimmaksi napata kiekon hatkaansa. Tässä Brian Leeds, tuo 19-vuotias huippupeluri, joka junioreiden maailmanmestaruuskilpailuissa 87 valittiin All-Star-miehistöön. New York Rangers otti hänet varaukseensa vuonna 86 draftin ensimmäisellä kierroksella. Tuossa Leeds ampuu, mutta niin kuin näette, se osui sivuverkkoon. 10 minuuttia 16 sekuntia on otteluaikaa jäljellä. USA johtaa maalilla 5-4. Saddledome kiehuu jännityksestä. Ja tuossa selvä koukkaus. Näin Tsekkoslovakialle tulee nyt mahdollisuus, kun peliä on pelattu täsmälleen 50 minuuttia. Eli kolmatta erää on enää 10 minuuttia jäljellä. USA:n pelaajista Kevin Miller, 2 minuuttia syy koukkaus. Ja tässä te näette tuon tilanteen. Eihän tuon selvempää koukkausta olekaan. Jell Lin on pitänyt tämän ottelun hyvin hallinnassaan. Hänellä on taitavat linjamiehet Suomen Lasse Vanhanen ja Ruotsin Anders Ekhagen. Kevin Millerin vanhempi veli Kelly pelaa NHL:ssä ja taas hänen nuorempi veljensä Kip on samassa joukkueessa Kevinin kanssa Michiganin yliopistossa. Pystyykö Tsekkoslovakia nyt hyödyntämään tuon ylivoimatilanteensa? Sen tuleva minuutti 50 sekuntia näyttää. Jiří Seiba. Viiva. Näin saadaan ylivoimakuvio pystyyn. Viiva menettää kuitenkin kiekona. Jai menettää näin. USA purkaa tuona pakkopelin. Sindeliltä mainio avaus tuonne keskialueelle. Viiva. Ja paitsi. Jan Tarsi. Pelaajana olympiakisoissa 60, sitten vuoden 76 olympiakisoissa lähtien hän on ollut Tsekkoslovakian joukkueen valmentaja. Ja hänen kakkosmiehensä, joka välähti siellä takana, František Pospisil, oli puolustaja olympiakisoissa 68, 72, 76. Ja kolunut monet maailmanmestaruuskilpailutkin Tsekkoslovakian maajoukkueessa. Nyt hän on joukkueen kakkoskoutsina. Suhanek. Sitten Lach, mutta hän menettää kiekon. Rosol. Siellä on jälleen Rusiskan miehistö jäällä. Rusiskalla kiekko. Hyvä syöttö Lachille. Lach harhauttaa. Richter torjuu. Siinä oli hyvä paikka, mutta Lach ei aivan onnistunut. Rusiskalla kuitenkin kiekko. Ja Suhanek vähän ohi. Ja näin USA pääsee jälleen purkamaan. 45 sekuntia on rangaistusta Millerillä jäljellä. USA vaihtaa tuota alivoimakentällistään ja sieltä pääsee yrittämään sitten Knuckerud tuollaista kaukolaukausta. Sindel torjuu ja siinä sitten aivan tyhmästi Lane McDonald taklaa takapäin Tsekkoslovakian maalivahtia Jaromir Sindeliä. Jell Lind osoittaa hänet ulos. Ja tuo tyhmä jäähy saattaa kyllä nyt sitten osoittautua ratkaisevaksi, sillä 35 sekuntia saa Tsekkoslovakia pelata 5-3 vastaan. Sindel edelleen siellä jäissä. 51, 25, 25. Näyttää siis pelikello, kun Lane McDonald saa tuon rangaistuksen. Ja tässä te näette tuon tilanteen. Tilannehan on täysin ohi. McDonald tuossa vaan purkaa ehkä hivenen turhautumistaan, kun Jaromir Sindel pystyi noin hyvään torjuntaan.
Siinä Sindel käy nyt sitten tuolla joukkueensa huollon katsastettavana. Siinä tämä on tietysti hiukan taktiikkaakin Tsekkoslovakian joukkueelta. He saavat siinä vetää henkeä. Tämä on tietysti aika lisäkin. Ja näin sieltä sitten Jöllin näyttää, että pojat, peliä jatketaan. Sindel tulee sinne maalin edustalle. Ja nyt on Tsekkoslovakialla sitten iskun paikka. Numerot 4-5 tappiota osoittavat, mutta nyt kahden kenttäpelaajan ylivoimalla he saavat pelata. Ja tähän tilanteeseen Tarsit laittaa puolustukseen Horsavan ja Rudolf Suhanekin, joka on Budejovicen miehiä. Hän pelaa nyt 28. maaotteluaan. Ja hyökkäyksessä on tuo Rusitskan miehistä, eipäs olekaan. Rusitska on kyllä aloittamassa, mutta sitten siellä on Vilk, Bolek. Ja katsotaanpa, kuka siellä on toisessa laidassa. Siellä on Rosol toisessa laidassa. Noin. Bolek on otettu tähän nyt sitten Lachin tilalle. Rusitskalla kiekko. Rusitska jättää sen Suhanekille sitten Horsava. Suhanek, Horsava. Horsava vielä syöttää. Rosol, hyvä syöttö Suhanekille. Suhanekin Rusitskalle. Rusitska antaa Horsavalle. Hyvin tuossa pelattiin tuo tilanne. Tsekkoslovakia ottaa tarkasti. Nyt USA saa jo neljännen kenttäpelaajan jäälle. Ja minuutti 22 sekuntia he joutuvat pelaamaan vielä vajaalla. Mutta nyt on enää sitten yksi mies vähemmän kuin vastustajalla. Katsotaan, jatkaako Tsekkoslovakia samalla ylivoimamiehistöllä. Ei jatka, ja tässä te näette, miten siellä Rusitska antoi erinomaisen syötön Horsavalle, mutta hyvin siinä pääsi USA:n puolustaja mailoineen väliin. Liiba, Pasek, Seiba, Benak ja sitten toisena puolustajana Staviana. Siinä on Tsekkoslovakian ylivoimakentällinen. USA:lta tulee jäälle Granato. Sitten sinne tulee myöskin Craig Brown. Aloitukseen menee juuri Granato. Kaksi muuta pelaajaa ovat Corey Millen. Ja sitten siellä on myöskin Jeffrey Norton. Ja Norton kaatuu pahassa tilanteessa. Seipa saa annetuksi kiekon Pasekille. Sitten Staviana. Staviana ovelasti heittää taakse Pasekille. Pasek ylitti tuonne maalin eteen, jossa Seiba oli ohjaamassa. Kiekko ei kuitenkaan osunut Seiban mailan lapaan. Seiballa jälleen kiekko, sitten Liiba. 58 sekuntia rangaistusta jäljellä. Liiba, sitten Staviana. Pasek pienestä kulmasta. Mike Richter torjuu eteen. Ja sieltä pääsee sitten yrittämään uudelleen Seiba. Ja onnistuu. Anteeksi, Pasek. Ja onnistuu. Näin numerot ovat 5-5. Ja maalin tekijä siis Pasek. Joukkueensa kapteeni. Ja hänelle hän tuo maali parhaiten sopiikin. Tuo tasoitusmaali. 52. 35. Ja tässä tuo tilanne on. Pasek ampuu, Mike Richter torjuu, mutta Pasek tulee hyvin tuohon irtokiekkoon uudelleen ja onnistuu sitten. Näin numerot ovat 5-5. Ja Liiballe tuosta annetaan syöttöpiste samoin puolustaja Stavjanalle. Numerot jälleen 5-5 ja peliaikaa jäljellä 7 minuuttia. Vähän menee maalitolpan ohi tuo Kai Kasseliinin kova laukaus. Hirtiina, saako kiekon haltuunsa? Saa. Tekeillä 2-1 tilanne. Hirtiinalla kiekko. Hyvä syöttö siinä vielä, mutta Doletsal vetää suoraan Mike Rösterin suojuksiin. Kiekko ponnahtaa yli Tsekkoslovakian maalin. Maali Tsekkoslovakialle lähellä. Tässä ottelun missään vaiheessahan Tsekkoslovakia ei ole peliä johtanut. Kahdeksi se on ollut tasatilanteessa. Pystyykö se nyt pitämään tuota tasatilanteessa? Sieltä jälleen Herdina tuleva Calgary Flamesin pelaaja. Mike Richter kuitenkin torjuu ja näin USA:lla 3-2 vastaan hyökkäys. Kiekkoa tuo ylös Snackerud. Hyvin Sindel kuitenkin torjuu Herdina. Ja sitten puolustaja pysäyttää siniviivalta. Kaukaa vetää siinä kuitenkin Weinrich. Dolessa saa kiekon keskialueelle. Weinrich. Kylmät.
Siellä kuitenkin oli sitten jo Kevin Miller ehättänyt ennen kiekkoa yli siniviivan. Näin Lasse Vanhanen vihelsi paitsion. Mike Richteriä kohti on ammuttu 28 kertaa ja 23 kertaa hän on torjunut. Tuossa yksi näyte hänen työkentästään. 22 kertaa on ampunut USA. Ja Tsekkoslovakian maalissa hän aloitti Dominik Hasek ja Romir Sindel on kuitenkin sitten pelannut mainiosti. Jälleen Rosol valtavassa taistelussa. Kiekon saa kuitenkin Steve Leeds ja kauhea survominen siellä. Näin siinä sitten Tsekkoslovakian puolustus jo ottaa vähän tuollaista niskalenkkiä. Näinpä Jöllin näyttääkin, että 2 minuutin rangaistus, syy kiinni pitäminen. Kyllä USA tuossa painosti sen verran, että Horsavan oli pakko syyllistyä tuohon. Ja Jan Starsilla on nyt jälleen sitten kärsimyksen paikka. 54-12 pelattu, kun tuo Horsavan 2-minuuttinen tulee. Ja nyt on sitten USA:lla ylivoimatilanne. Ketä sinne tulee? Sinne tulee ainakin Scott Fusco, olympiakisaveteraani. Siellä on Tony Granato keskellä. Sitten Corey Millen, joka on myöskin näitä kisaveteraaneja. Puolustuksessa Leach ja toisena puolustajana Scott Young. Leach. Granato. Taviana. Taviana saa annetuksi kiekon Dusan Pasekille, joka polkee kovaa vauhtiin. Vastassa siellä on Leeds. Hyvä syöttö. Ja tuleeko alivoima maali? Kyllä tulee. Ja maalintekijä on Igor Liipa. Mainion syötön antaa Pasek. Ja näin Tsekkoslovakia on mennyt 6-5 johtoon, kun se pelaa siis alivoimalla. Hieno juttu. Ja Liipa oli tuossa siis maalintekijä Pasekilta hänelle. Tuo kerrassaan mainio syöttö. 54-31 on peliaikaa jäljellä. Ja Igor Liiva, niin kuin tässä tämän ottelun aikana on jo varmasti aikaisemminkin kerrottu, on Tsekkoslovakian joukkueen veteraaneja. Maailmanmestaruuskisoihin hän ilmestyi 82, 85 oli voittamassa kultaa maalleen, oli mukana olympiakisoissa 84. Hän on pelannut lähes 150 maaottelua, tehnyt 60 maaottelumaalia ja Horsava katselee siellä rangaistujen aitiossa hyvin hämmästyneen näköisenä, mitä siellä Jöllin nyt sitten selittää. Joka tapauksessa tässä Dusan Pasekilta kerrassaan upea syöttö Igor Liiballe, joka ottaa hyvin hallintaansa tuon kiekon ja ampuu sieltä hanskakäden puolelta Tsekkoslovakian ensimmäisen kerran tämän ottelun aikana johtoon. 6-5. Mutta sieltä tulee sitten USA. Sindel pelaa kuitenkin mainiosti, torjuu Granaton laukauksen. Dave Peterson peluuttaa nyt paljon tätä ketjua, jossa Tony Granato on keskimiehenä ja laidoilla hänellä sitten Corey Millen ja Scott Fusco ja puolustuksessa pelaavat Brian Leeds ja toisena puolustajana Scott Young. Tsekkoslovakia on hyvin vaikeiden tilanteiden jälkeen noussut nyt ottelussa johtoon. Ja jos se tämän kamppailun voittaa, sillä on vielä mahdollisuudet mitalipeleihin. Siinä Scott Kutko heitti tuollaisen rystypuolen työtön tuonne Jaromir Sindelin maalille, mutta tämä viiksiniekka nappaa kiekon hanskaansa. Näin peli katko ja USA:n joukkueen vaihto penkeillä yritetään luoda nyt sitten tasoitukseen vievää henkeä tähän peliin. Dusan Pasek tuon johtomaalin syötön antanut pelaaja liukuu sinne aloitukseen. Joukkueen kapteeni on ollut kerrassaan
ratkaiseva tässä kolmannen erän ratkaisuvaiheessa. Hänhän teki tuon 5-5 maalin ja sitten syötti tämän Liiban ampuman johtomaalin. Se on joukkueen kapteenilta erinomainen näyte siitä, että taistelu jatkuu aina loppuvihellykseen taakka. Peliaikaa jäljellä runsaat 4 minuuttia. USA hakee kavennusta, tasoitusta, mutta Tšekkoslovakian joukkue puolustautuu sinnikkaasti. Näin Brian Leeds joutuu hakemaan kiekon sieltä omasta päädystään. Tšekkoslovakia vaihtoi siinä samalla. Jirsi Irdina oli siinä häiritsemässä, onnistuukin häirinnästään niin paljon, että David Bolek saa kiekon. Sitten Irdina uudelleen ja nyt kiekon perään sitten ampuu David Volek, Sparta Prahan miehiä, oli viime vuonna jo Wienin MM-kisoissa. Kiekko nyt hänellä, hyvät harhautukset, syöttää siinä vielä Hirdinalla. Hirdina menettää, siihen tulee puolustajista mies, ja näin kiekko nostetaan rauhallisesti ylös. Niin, Sindel. Sindel katsoo sitten parhaimmaksi ottaa kiekon tuonne hanskaansa. 3:29 on tätä jännitysnäytelmää vielä jäljellä. USA on tappiolla 5-6. Saa nähdä sitten, ottaako Dave Peterson maalivahtinsa Mike Richterin jossain vaiheessa tuolta ulos ja pistää kuudennen kenttämiehen. Aika näyttää. Jim Johansson oli siellä aloituksessa. Hän saa kiekon aloituksen jälkeenkin. Ja he syöttää tuollaisen takakautta syötön, joka tarjoaa nyt sitten Rusitskalle mahdollisuuden 2-1 ylivoimahyökkäykseen. Lach on siinä takana. Rusitska pelaa kuitenkin nyt rauhallisesti taaksepäin aikaa. Tšekkoslovakia johtaa, sillä ei ole hädän päivää, jos se pystyy vaan pitämään kiekkoa hallussaan, mutta peliaikaa on jäljellä vielä juuri tällä hetkellä. Nyt tasan 3 minuuttia. USA:n joukkue vaihtoi. Orzava, Dolezalo vasemmalla. Hänelle kiekko syötetäänkin, olettaa ottaa sen hanskalla hallintaansa, mutta menettää heti sitten Jangille. Jang ei pysty kuitenkaan syöttämään siihen Liitsille. Ja sieltä sitten Moimir Bosik ottaa kiekko, mutta sinne tulee hyvin puolustaja Liit. Ja hyvä syöttökin vielä, mutta hivenen menee ohi Leigh MacDonaldin laukaus. USA hakee kuitenkin nyt siinä tasoitusta, mutta Jöllin näyttää, että käsi syöttö, näin peli katko. Hyvin pääsee siinä Leigh MacDonald lyömään kiekkoa, mutta USA-laisten kannalta katsottuna se menee valitettavasti ohi. 2:21 peliaikaa jäljellä. James Johansson, tuo vaaleaviiksinen kaveri siinä penkin päässä, ja siinä te näette tämänhetkisen tilanteen. Bosik päästää siinä USA:n hyökkäyksen ohitteen, mutta mainio pystyi syöttö vapauttaa Dusan Pasekin. Ratkaiseeko hän tämän ottelun kerrassaan? Ei ratkaise, sillä hän oli siinä hivenen Brownin aadistamanakin, ja Mike Richter näin torjuu tuon tilanteen. Sitten Corey Millen, joka on ollut hyvin vahva hahmo USA:n joukkueessa, mutta ei saanut kiekkoa haltuunsa ja oli myöskin hivenen sitä ennen siniviivan yli. Mike Richter siinä ottaa vastaan Pasekin läpimurron, mutta Brown on siinä vähän myöskin apuna, ja näin Pasek ei sitten onnistunut. Se olisikin ollut huippuesitys joukkueen kapteenilta, jos hän olisi vielä tuossa tehnyt maalin. Rusitska voittaa aloituksen. Taviana. Mike Richter ei saa pysäytettyä kiekkoa, hidastaa sen kulkua kuitenkin niin, että Scott Young syöttää Brian Leedsille. Tämä puolustajapari on pelannut sitten varsin pitkään. Yleisö yrittää kannustaa omiaan, mutta kuuluu täältä myöskin Tšekkoslovakian joukkueelle kannustusta. Ja jälleen nousee sieltä tällä kertaa Vlad. Pienestä kulmasta Richter torjuu tuon. Scott Young
sitten Nakerud. Ja tästä nousee sitten Craig Jani. Ja nyt tulee jälleen Tsekkoslovakian joukkueelle rangaistus koukkaamisesta, kun peliaikaa on jäljellä 1:16. Ja nyt saattaa sitten Dave Peterson ottaa myöskin Mike Richterin jäältä, sillä aloitus tulee tuonne Tsekkoslovakian joukkueen puolustusalueelle. Tässä te näette tuon koukkaamisen ja Peter Rosol luistelee alla päin rangaistusta kärsimään. 58-44 on pelattu. Ja tällä hetkellä ainakin, ja näin siinä Dave Peterson näyttää, että aika lisää. Ja Jöllin katkaisee pelin, tai hyväksyy tuon aika lisän, ja saa sitten nähdä, minkälaiset keitokset tuolla keitetään. Tony Granato, tulepas tänne, huutelee Dave Peterson, kun joukkueensa kapteeni Granato on tuolla aivan väärässä päässä, mutta yritetäänpä kuunnella, mitä tuolla puhutaan. Valitettavasti ei ainakaan minun korviini tuo tullut niin selkeästi, että olisin siitä selvän saanut. Jan Starsi on tiukan näköinen. Hänen joukkueensa on taistellut kelpo lailla tässä pelissä. Se on noussut 1-3, 1-4 tilanteesta johtoon 6-5. Nyt kuitenkin, kun 1:16 on peliaikaa jäljellä, tarjoutuu USA-joukkueelle ylivoimatilanne. Mike Richter menee kuitenkin vielä maaliinsa, eli USA aloittaa 5-4 vastaan, ja siellä ovat tutut miehet. Corey Millen, Tony Granato, Scott Fusco, ja puolustuksessa Brian Leach ja Scott Young. Tsekkoslovakialta joukkueen kapteeni Dusan Pasek, joka on kyllä pelannut ja raatanut tuolla kentällä kerrastaan vahvasti. Sitten siellä on Igor Liiba, joka oli tuon johtomaalin tekijä, ja puolustuksessa katsotaanpas nyt sitten, ketä siellä on. Siellä on Bedri Sherban, ja toisena puolustajana on Antonin Staviana. Kotjan. Näin laidat nousevat täyttä vauhtia ylös. Kotjan ei kuitenkaan pääse syöttämään. Corey Millen leikkasi keskelle, ja näin saadaan kuvio kuntoon. Lead. Ja sieltä sitten Corey Millen, häneltä hukka syöttö samanaikaisesti, kun Mike Richter tulee jäältä pois. Näin USA maali on tällä hetkellä tyhjä, mutta nyt tuli paitsio. Peliaikaa 46 sekuntia jäljellä. Rosolilla rangaistusta 1:30, eli hän on siis ottelun loppuun tuolla, ellei USA pysty maalin tekoon. Tuleeko Mike Richter takaisin? Kyllä tulee. Nyt USA pitäisi ehdottomasti tuossa aloitus voittaa. Mike Richter jää melkoisen kauan maalistaan. Hän liukuu kyllä välittömästi tuonne vaihtoaitioon, jos hänen joukkueensa kiekon tuosta aloituksesta saa. 46 sekuntia. Pasek voittaa aloituksen, mutta nyt saa kiekon sitten Kuskou. Ja näin on Mike Richter jäältä pois, ja sieltä tulee laukaus, se menee yli maalin. Corey Millen, tuleeko hänestä ottelun sankari, jos hän tasoittaa, ampuu sieltä, mutta hyvin Sinder pelaa. Sitten Fusco syöttää Brian Leachille, Leach ampuu matkista, mutta Jaromir Sindel ottaa varmasti kiekon haltuunsa. 23 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja USA on tappiolla 5-6. Aloitus on kuitenkin tuolta Tsekkoslovakian puolustusalueelta, niinpä Mike Richter pysyttelee tuolla vaihtopenkillä. Hyvin siellä Fusco on. Saa kiekon tuosta päädystä, syöttää taitavasti Tony Granatolle, joka antoi takaisin Fuscolle, ja sieltä tulee sitten Leachin laukaus. Ja siinä maalivahti kyllä Sindel löi kiekon yli päädyn. Edelleen maali tyhjänä USA:lla, ja sieltä yllättävä rystylaukaus.
ja sitten saa kiekon Hirdina, mutta hänkään ei pysty saamaan kiekkoa keskialueelle. 15 sekuntia peliaikaa, meneekö kiekko maaliin? Menee! Ja näin vahvistuu Tsekkoslovakian tai varmistuu voitto 7-5 ja näin tuon pitkän lyönnin lyöjään hypätään kiinni. Siellä oli maali tyhjänä, 9 sekuntia peliaikaa jäljellä ja Tsekkoslovakia johtaa 7-5. Katsotaan nyt sitten Pasek, sieltä tulee Kasanalta esiin, katsotaan nyt. Tässä Pasek joukkueensa kapteeni saa tuon kiekon ja näin joukkueen johto on todella tyytyväinen. Pasek on ollut kolmesta viimeisestä maalista mukana. Hän teki tuon 5-5 maalin, syötti Liiban 6-5 maalin ja varmisti joukkueensa voiton nyt tällä 7-5 maalilla. Mike Richter on palannut tuonne maaliaukolle ja sillä hän ei ole enää mitään merkitystä, sillä 9 sekunnissa ei tässä enää kahta maalia USA pysty tekemään. Tsekkoslovakia on taistellut todella upeasti ja joukkueen sankari on Dusan Pasek, joukkueen kapteeni, Slovan Bratislavan miehiä, joka on pelannut reilusti yli 170 maaottelua, tehnyt niistä yli 50 maalia, joista tänään hän on tehnyt 2. Näin kamppailu päättyy. Tsekkoslovakia jatkaa taistelua mitalisarjan paikasta voitettuaan USA:n maalein 7-5. Hyvää päivän jatkoa teille.